Moikka ja tervetuloa mun Talli My Dayn pariin. Tämä on ehkä vähän niinku Talli My Day, ei ehkä ihan My Day, mutta me kuitenkin talli-vlogi, iltatalli. Nyt tuolla on ihan sairaan hämärää. Ja mulla on täällä tällainen valaistus. Siis on ihan ehkä sieltä ei ihan mun vaattoja valo. Jotenkin näette täällä kyllä. Niin, tää on tosi kotoisaa toi ovi. Nyt on ikkunat kiinni. Sairaan hämärää. Jos näette tuonne ei näe mitään. Täällä on vähän tarvita. Siis mä oon tosiaan siivoittu toisen sairausutkuneen yhteydessä. Annan vielä tänne pois. Niin, sitten tänne tää paljon paljon. Joo, täällä on jotain meidän kuppeja käydä. Mä täytän samaa tässä vähän esitään talvella, koska se olisi vähän muuten liian tylsä. Joo, mä menen myös ratsaistaan tonne ulos. Mä näytän eka vähän täällä on jotain tällaisia niinku ns. Hevosen ruokia. Esimerkiksi täällä on joku tällaiset. Sitten täällä on jotain hevosen mössöjä. Mä voin jättää vähän tällä vaikka tänne. Joo, tuolla on jotain tollasia mössöjä. Joo, sitten tuollakin on jotain mössöjä. Se on kehnosti. Tuollakin jotain mössöjä. Tuossa sitten tuollakin jotain tällaisia erilaisia mössöjä ja ruokia, mitä nyt hevosilla yleensäkään on. Sitten täällä on joulun, missä on sellaisia näyttää näin. NS, yms. Sitten täällä on jotain muita kippoja ja laitan tänne vähän alas jotain muita kippoja ja kuppeja. Ja tuollaisia, joita ei mitään maksanut, joo. Ja siitä tänne puolelle, eli täällä on mun varuse. Eli täällä on jotain muita kippoja ja kuppeja. Sitten täällä on meidän kaikki loimet. Ei loimet, vaan riimanarut. Meillä on yhtään riimaa siellä. Sitten täällä on, tää on nyt vaan meidän satulat. Eikö noi huovat? Sitten täällä on jotain pesuvälineitä. Joko pesupurkkeja tai pesuvälineitä, jotain uusia pesuaineita. Sitten täällä on tällaisia erilaisia harjoja. Löytyy kaikkia monenlaisia harjoja. Ja sitten täällä oli paksussa, tää oli pakoksen mukana. Jotakin tuli Maisa. Missä nyt asti sellainen koputus. Älkää väittäkää näistä äänistä. Mun sitten vielä on älkää väittäkää sitä äänistä, mutta nyt mä tosiaan alan varustaa. Tai siis tää on ollut varusteet päällä. Kun mä oon rakentanut sitä viimeksi, niin mä alan nyt harjaamaan sitä. Mä nyt käytän vaan vähän tällaista harjaa. Mä en nyt tällä kertaa käytä tätä pehmeää. Noin sitten ehkä kun me tullaan sieltä. Ja myös mä käytän tätä. Tai mä käytän tällä kertaa vaan tätä harjaa ja tätä vähän tähän. Ja sitten vielä tietty missä sen kaviot. Joo. Ai niin, mä eka laitan sen tolle, vie sen tolle paikalle. Niin nyt mä alan varustaa pumpkinia. Eli eka mä tällä harjalla harjaan tätä vähän. Joo. Tää on tässä siis tässä varustepaikalla. Jälkeen lähden varmaan teille haetaan esiitä siihen ja lähden käymään metsässä. Ja älkää väittäkö tosta koputtelusta. Se oli toi äskeinen. Ihan pieni juttu. Joo, nyt jatkan tätä harjaamista. Siellä on eka tällainen tallivideo. Siis mulla on jotain pikku tallivideoita. Mun toinen malleen, mutta se on ihan iso tallivideo mun YouTube-alle. Tänne niitähän mun joo. Mun aika hyvät tosiaan nää on ihan basic niin matkastosuiset. Ja mä oon tosiaan itse tehnyt näitä lähtivät kuvalle. Mut nyt mä tosiaan alan harjaan vähän tukkaa. Mä sit viimeisenä otan noin kaviot. Mä nyt tälleen voin kuvata, että kun näkyy vähän huolesti, kun mä harjan tähän tukkaa tähän toisella puolella tää tukka, mutta mä en tää oikein hirveästi. Jotenkin se harjoittaa, koska tää ei ainakaan jättää väliin silleen. Kun tää on ihan sellainen niin oikein siitä setistä tullut. Mä en ehkä tätä niin maassa, mä en ehkä näitä talvia, niin mä menen rennon maaston pumpkinilla.
ei niinku ota sinne mitään esteitä silleen. Mä voisin tehdä joku pikku maastoesteen, jos mä mietin, mutta ehkä joku ihan maastoesteen ehkä, mutta en sinne mitään hirveämpiä maastossa tee. Ja nää olisi vähän ihan kuollut, niin joo. Nyt mä haluan sitten vielä otetaan kavia. Ja siis on tosi reipas, koska se joskus niinku vähän silleen, joo, se ei aina ihan silleen täydeen. Noin eka kavia, sit toinen kavia. Kolmas kavia noin. No niin, nyt tää on valmis. Nyt minä voin laittaa. Nyt mä tosiaan laitan nää kamat tänne pois. Ja sit mä lähden sinne maastoon. Joo, nyt kaikki tässä. Ai niin, täällä vielä. Tätä mä nyt käyttänyt. En tiedä mistä oli tossa. No niin, nyt tää on valmis. Nyt ladataan putkiin. Ja me lähdetään nyt sinne maastoon. Mä otan toivalovalta mukaan sinne. Siis toivalo on tosta. Ja nytkin on tässä. Ja nyt me lähdetään maastoon. Mä oon täällä maastossa. Täällä on vähän pimeitä tuolla. Näkyy pimeitä. Mulla on tää valo nyt. Nyt on mukana tuolla meidän täällä vähän näkyy. Mulla on osalla mukana. Sanoin esteet, mitkä mulla on. Niin mä lähden vähän tänne maastoon. Mä en mitenkään kuvaa silleen niinku tälleen suorana, että mä näkisin sitä maastoa, koska se on vähän vaikeeta ja silleen mua muuten kriivittää. Vähän kriivittää, niin mä nyt kuvaan vaan näin tätä maastoa. Vähän kävelen rennosti tätä maastoa, se vähän kriivittää. Niin tuntuu vähän kriivittää. Tässä näkyy tää valo. Tää on kyllä se katulampu, mutta niin kun vähän muuta valasee, niin tää on ihan muutenkin tää valo mukana. Testallisesti näyttää tässä. On siinä vähän eri puolella heikko, mutta se vähän meni aina tolleen. Odotti siis. Siellä on tosi aatteet, että mä klaarista paljon, mä en ole kisannut. Ja mä en kuitenkin siis tuntuu, musta on ainakin välillä aina siltä, että niitä vasta kriipittäis vaan liian kaukana meidän talosta. Mä vähän ravailaukkaan täällä, koska mä käyn siitä. Vähän kriipittää on, niin pitää siltä valaa silleen jotenkin. Ja mä oon kaikki luottu mennä, koska mä jotenkin pysty juumaan, niin mitä niistä on minua. Kyllä kun kanssa sarkon mä asun jossain, niin mitkä on lähellä, niin jotenkin sitten kerrokin jossain. Ei mulle oteta minkään sellaisia. Muuta osallistua. Siis kun mä asun niin lähellä, niin alki osallistua, mut joo. Nyt mä alan tekemään sitä, niin kun laittaa noi kepit, niin nähdään sitten, kun mä nyt kuvatetaan, kun mä laitan noi kepit. Kuvasta kun mä toi kepit tohon jotenkin. Hait vähän laukkaan tämmöistä kuvaten laukkaamisen jälkeen, mutta en niitä kun mä laitan kepit, niin joo. Tosiaan nähdään sitten. Tai näyttään sitten, kun mä laitan ne kepit, joo. Ja nyt mä menen tuosta niin hyvän tuosta matkaa. Joka liian pienesti on tuosta vähän tänne päin tätä matkaa. Elikkä joo, vaikka lähtee eka tällaista. Ehkä vähän isompi, niin jos sä katos niinku, en tiedä, onko tähän hyppytyyli, mutta kuitenkin varmaan jos taas niinku hyppäät matkaa, niin mä nyt hyppään tätä matkaa tällä pumpkinilla. Lähdetäänkö vähän tuolla vaan kengät jalassa, niin nää ehkä vähän vaikeuttaa sitä mun hyppäämistä, mutta jos etsivässä olisi vaikka voitan silloin lauteen, mutta siis mä enää käynyt kuota, kun ruot ja kaikki, niin joo, nyt tää tulee tänään. Mä en ilmoittu tästä mihinkään kyllä, mutta mä en uskota. Mä en ilmoittu tästä mihinkään. Ja se vähän miten tästä matkaa täällä. Ja nyt näin pitkälle tätä matkaa. Aika iso tää matka. Pumpkin on ollut jo tosi reipas. Hyvä pumpkin. Hyvä tyttö. Tää on tosiaan, oliko se nyt ori? Siis tää pumpkin, jos ette tiedä, siis ei ruuna. Taisi olla, eiku tää on vissiin tamma. Niin tää on tamma tää ori. Eiku ei tamma, onko se vai jotain vissiin tamma? Ei oo ruuna eikä ori. Ja tää on tamma. Ei tää on tamma. Tää on mä tosi huoneesta, koska mä en sillä oikein kahdata hevosta ja niin. Mut joo, oli se naispuolinen.
hevonen. Mitä mä taas jättää täällä, jos on kriipiä. Tää on vielä kriipimpää. Täällä jotain leijailee. Tässä vähän pitää matkaa tälle. Nyt joku tulisi tänne, mut niinku ei kukaan silti tuu. Pääsen kuvauspaikille. En mä haa mitään kuvauspaikkaa tälleen, niin mä nyt kuvaan tälleen. Mihalla sais kuvauspaikka. Mä sitten jälkeen vanhaan vielä jonkun vähän maastolenkkeileen tuolla ja sit mä tuun kotiin. Menen nää tähän sivuun. Nyt mä en enää käyppiä. Käyn pienen maastolenkin tuolla ja sitten mä tuun. Joo, ei nyt joku mies kuvaamassa, niin mä siirrän nää tähän sivuun ja mä käyn toisella suunnalla. Nää tähän sivuun, ei kukaan noita puhut tossa. Käyn täällä päin nyt pientä maastottelua täällä päin. Niin sellainen kaveri toistis kuvaksi niinku semmonen täälläs niinku osa semmonen ei oo. Niin joo. Mä käyn jossain tuossa kyllä sen mäki. Ja mäellä asti hyvä maastotteleen. Kopikin niin kaivallessa, koska se on tullut niin paljon vesi. Että herran on hiitosta ja sen yöhtään toi yli. Kun se on ihan täydellinen. Tai se on tosi hyvä. Niin joo. Vähän heilo ehkä tää kamera. Mä oon koottu, kun siis mulla ei oo mitään muita välineitä. Niinku kuvaamisen ja kohan tätä nyt puhelimella. Heinät mä annan sille iltaheinät tallilla ja sitten mä sen jälkeen luotan varmaan maidein. Ne ei kovin pitkä, mutta no. Tähän rentoa maastottelua, koska mä en oikein jaksa mitään. Nyt suurta maastottelua tehdä. Mä ei kyllä kovin kautta. Annetaan valopilvällä ja sitten mä tuun, koska mä saan ehkä en tiedä. Niin mä en kovin. Ei mun minäkaan näin myöhään, mutta on vähän kylmät jo. Joo, no nyt mä käyn takas tämmösen valopilvän luon. Koska en mä tonne asti enää mene. Siis tuolla tuosta mäkeen nyt te näette. Niin lähden takaspäin. Koska joo. Sitä ei tullut oikeesti ketään tyyppiä sinne laadulle. Sitä on joku hiilotu niinku. On saada vielä mitään hiilotua. Sais kyllä jos ottaa tuolla talvi joku silloin kun on ihan sellainen talvi. Niin joo. On sulle aina maassa jos sä lähdet ihan meidän polun, jos niinku ei oo talvi. No nyt kun tää on jo vähän kylmä. Niin hyvät avataan joku lähteen takaspäin. Niin mä esitän mukaan ja niin, että tän jälkeen mä oon tuon ihan toi. Niin sitten mä en tosiaan enää asti niin vaan siis mä tosta ne kappeen mukaan ja en enää käy mitään maasto. Ei maastoa enkä enää mitään estiä näin pihalla, koska täällä ei näin. Ja ehkä mä esitän tosta mukaan ja sitten no tosiaan me mennään näin pisteessä. Mä toin minä esteet. Se on kyllä tännempänä esteet, joten ei jos ne on tässä hyvä. Nää mukaan tästä ja sit me lähden tonne niinku ihan tonne meidän niinku iltalolle päin. Niin nähdään sit siellä tallissa. Se on ihan sairaan reipas. Et joo. Tässä tallissa ollaan ja mäkin on tossa. Mä otan siitä nyt varusteet pois. Niin joo. Mä saatte hetken nähdä, kun mä otan sen varusteet pois. Jos tää tarkentaa, oottakaa. Aina tähän näkisin, kun mä otan ne varusteet pois. Hei, että tästä näkee jotenkin. No joo. Anyways. Täällä tarkensin mun valkkiin varusteet pois. Harjaa sen. Ja sen on mitä on tosi oudot. Kun mä en tiedä mitä niillä on käynyt. Siitä on sairaan oudot. Joo. Mutta nyt mä otan tän varusteen pois täältä. Mä oon tähän väärässä paikassa toisten pitiäksi. Eikä ei muuten olla. Mutta tätä, ai niin, mä en nyt täällä vaan riimun päähän, koska tää oli se matkaratsastussuitsi. Niin mä otan vaan tän riimuosan pois täältä. Otan tarkemmin, näin niinku paremmin. Joskus. Ja mä otan täältä, mä otan pari video ja sitten
yksi toinen kepparivideo mun tuolta kotoa, niin toinen kepparivideo, niin mä voisin lähettää myös senkin. Ja mä ajattelin tehdä joku päivä lisää varusteita, niin mä voin tosiaan näyttää myös niitä mun tekemiä varusteita joku päivä. Mä en vähäkälisin vielä tän tukkaa, eli käytän sitä pehmeätä harjaa sit tämän varusteiden jälkeen. Sitä ei kun tuolla tästä välistä oli jotenkin tosi oudas. Tää on myös samat, miten tän kohdistuu. Ai niin, se on ihan outo tää tukka ja tää. Niin joo. Tää on niin pieni. Tän se. Tohon voisi tuolla. Sitten oisko se? Tohonko? Ei se ihan tohon noin. Onko se? Joo, tän jälkeen se tulee. Nyt toi on se. Sitten on niin vaikea tää pumpkinin varusteen. Laitetaan sitä tosi joulukuun, kun se oli ihan sairaan tällainen. Niinku, miten mä nyt sanoisin, tällainen niinku, ei kova. Vaan tällainen tosi tällainen, että aika pieni vähän tällainen, mutta nyt on tavallisesti otettu pois tosiaan. Ja sitten mä sit harjaan tän sillä tällaisella pehmeällä harjalla. Mä tekin taas sillä ihmeisellä mikä on vaan piikkiharjahommeli, niin joo. Mä nyt vähän käsillä otan nää tukka, kun mä en saa ottaa enää sitä toista. Ai, mä olin tosi raikas, vaikka vähän oli kylmä. Niin joo, tosiaan, mulla oli tässä niinku, mitäs parantaa, kun mulla oli tosiaan toi yksi niinku laidan tai sellainen, mutta se jotenkin leikataan mittaa pois, en tiedä kävi tai niin mä yritän tosi joku päivä uutta laitaa, mulla on miettä samaa, tai niinku se, en mä luuletkaan mitä mä käytin siihen, ja itse varmaan tiedä, koska mä en ole ollut kuvannut siitä, niin se on ei tällä kaleen, mutta siis minun vanha kanava, jos kanava poistu, niin joo. Nyt mä oon harjannut tän ja nyt vaan vien takaisin ja annetaan niille uudet iltaheinät. Sitten tossa. Tää on nää, niin mä laitan nää tänne vaikka tänne missä on nää muutkin suitset. Mulla on myös joku tällainen, onko se joku taulussa? Mä en tiedä missä on. Ei oikein mitään, niin keppi olisi kuulunut. Ja mä otan muutkin tänne sen karsinaan. Ja sitten tosiaan mä laitan uutiin talvilla vähän vanhoja, siis tällaisia puruja. Niin mä nyt siivoan nää purut täältä pois vähän. Joo, niin otan niin kuin saan tästä tälleen pois, niin nää on tosi kätevä. Mä siivoan nää vanhat purut pois ja laitan tilalle uudet purut. Oottapa, missä toinen? Tässä on niin hyvä. Ja siis tässä on joku, siis tää on vähän puutu, joo. Tässä on molla, tässä on pumpkin, tässä on toffe, tässä on suklaa ja tässä on joku. Tässä on kaupassa, no itse naisessa sairaanrumi tai sairaanruma, mutta joo. Ja nyt tämmösiä voidaan täältä tähän uudet heinät. Koska enää tarvitsee. Joo, vähän en ihan kaikkea ota täältä, mutta nyt mä vähän inakoin paljon heinää silleen, mutta jotain ei mitään ole. Nyt tässä on nää sopivamäärä heinää, näille kun on anneet iltaheinät ja lähes yöhön, jos niitä tulee nälkä sitten. Joo. Nyt tää on valmis. Mä oon valmis. Sitten mä vielä ei tää ole paljon mitään siivoiltavaa. Joo. Sitten on varmaan tässä. Ei mitään antaa vielä pumpkinille sen. Siis kun se on just sellainen vähän niinku jotenkin sellainen masa, onko se sellainen vähän niinku sellainen niin mitä antaa sinne sellainen sen niinku ihmeen lääke tai sellainen. Josta mun pitää niinku mennä suoraan, mitä antaa joku niinku vähän niinku sellainen se olisi juttu yhden pieni, mikä sit saa kyllä antaa sille illalla. Sataan yhden lääkkeen, niinku yksi tällainen lääke. Ja ehkä toista lisäainetta silleen, niin mä teen sitten tämmöistä. Aina se pumpkin aina iltaisin, niin se rauhoittaa sitä, että se joskus
illaisia aina saa sellaista heppuliitettä tästä kohtaisesta, tai en mä tiedä. Jotenkin silleen painettuksi tai jotenkin silleen lehkin jotenkin on ennen haistusta, en tiedä mikä. Mutta ei se silloin saa niitä, kun täällä on ihmisiä, niin mä en saa silloin, kun täällä ei ole ketään tyyppejä, niin se illa saa joskus sen. Kyllä niin kauan, kyllä siellä jos mä nyt mikä pitää tämmöisiä kohtauksia, niin mun pitää auttaa siihen. Ja mun laitetaan sellaisen niin johonkin kuppiin sille. Niin sitten mä, vaikka tähän kuppiin nyt ei mä teen jonkun kupin, niin mä teen sen semmoisen, vaikka teen tähän sen, niin mä sit annan syöttää sen, niin että se syö sen tästä tällaista lautaselta. Ja mä en oo paljon muutakaan kuppia, niin ei se haittaa. Tai nyt mä otan täältä joku paremman kupin tälle. Niin kun mä tähän teen sen mössön sille. Ja mä sitä siitä, mitä nyt on kahitaista yli. Mä täältä niinku täältä, kun mikä on meitä koko kaserasia ollut täällä, mutta se ei haittaa, niin mä teen tähän. Sen kun mun on tähän tää yksi pilleri. Tää pannaan vielä viimeisellä, koska sitten eka tähän pannaan tätä. Mä nyt kuvaa vähän tässä tätä mössön tekoa, tää on vähän ollut. Eka me pannaan tähän tällaista. Täällä on tällaista mursketta, niin pannaan sitä eka tähän. Paljon sitä pitää laittaa. Pannaan täältä niinku joku, missä ei mitään. Pitää laittaa aina tällaisia kaksimitallista tätä. Niinku vähän tällaista kovaa, että tää on aika vaikea saada täältä. Jotenkin kovaa nyt tänne tää mura. Tää pehmettää, että täältä saa tätä. Ja tosiaan 2 tällaista. Pitää laittaa tänne kuppiin 2 tällaista. Ja tosiaan niitä. No mä pikkumas viin tässä. Joo. Ja sitten tää on nyt näämässät. Sitten mä näen tää kansi kiinni. Sitten ensimmäisen jälkeen mä tosiaan tälle video. Mä se mun mielestä mitä että laitetaan tällaista jauhettu täältä. Mä en näe, että tuleeko tää laittaa vähän valoisempaa, että näen, että tuleeko täällä tässä jauhetta tänne. Laitan jauhetta. Sieltä on tullut sitten. Vielä pitää laittaa siihen se pillerikohta. Oi niin, missä pilleri muuten. Joo, tässä nyt sen pilleri voi lisätä tänne. Sitten ai niin, sitten vielä vähän tällaista. Tähän tämmöstä. Pitää laittaa sille joku tämmönen lusikallinen, joo. Niin, se ei ole niin tarkkaa, mutta se vähän siinä silloin sastettiin tätä ja sitten, että tää vähän tällaisia tällaista märempää hiukkaa. Tätä vähän riiputellaan tähän päälle, tätä ei panna niin tarkkaan. Okei, no niin se ihan riiputellaan niin. Tätä tulee ihan vähän tähän tällaista soiroa vähän, koska tää ei saa olla paljon, niin kuin tää on aina soiroa vähän. Sitten vielä mun pitäisi löytää, kun täällä aina ruukataan, panna aina jotain sellaisia nameja. Aina täällä, niin pannaan vielä vähän tällaisia neppareja, niin sitten vähän auttaa siihen saa niitä jotenkin se tunteen, ja se on hyvää. Toi on hyvä, sitten vähän sekoitellaan tätä. Ja lisäven, mä en muista ihan tarkkaan, mutta ei vissiin. Tässä on tämmöistä, tää on tosi pieni määrä tätä. Niin kuin tässä tulee jo se osa ainina. Täältä oli vielä tää yksi. Vielä yksi sellainen erikoislääke. Yksi tällainen niin rauhoittamislääke. Tai tällainen tosi rauhoittamislääke. Niin kuin sellainen tämmönen lääke. Tässä on tää lääke, sitten annetaan sille pumpkinille, niin se saa siitä tänne. Ja siis ei se kyllä aina syödä tosi hyvin, että joo. No niin, nyt pumpkin on syönyt sen. Niin nyt tää on pian tyhjä. Mutta niin me vielä siivotään nämä paikat tästä ja sitten me lähdetään
niinku taloon sisään kotiin. Joo. Ne pitää antaa vähän mun mielestä tähän vähän jokaista pientä, että se jotenkin niinku... Jos tähän niinku niitä basic-massa ajetaan, niin sit se on vähän niin hyvä, että se niinku paranee pystyy. Ei tosiaan että siitä, että se olisi niin pahaa, koska... Ja se jossain voi olla lääkkeistä semmonen tunne. Et siis niinku... mun hevoset on tosi sellaisia, että... Kun mä en oo niinku silleen, mä en oo niin hyvä niinku silleen saamaan, koska tietty epänausea. Niin mun hevosille niinku, kun mun täällä tai mun hevosille suositellut niitä, niinku syömkään eläinlääkäri, niin ihan kotona annettavia lääkäriä suositeltu tällaisia niinku tabletteja, jotka liukeaa, että niinku ei ruiskalla mitään anneta silleen olla suositeltuja. Mut minne tosiaan, kun eläinlääkäri käy, niin sille aika toimenpide, että se saadaan, niin no, jos on sellainen, mikä voi antaa myös perus, niin sillä aina annetaan silleen suoraan, että koska se on tosi herkkä, niitä on ei vaikka ihme ruiskeenkaan. Kyllä se ihan lääkkeet menee, koska jos ei tiedä. Niinku toisena tavallaan mun sen lääke niinku aina silleen murenee sinne tosi oudosti silleen sekaan, niin sit se on tosi hyvä. Mut joo. Nytten annetaan hevoset, siirretään tänne iltaa taudille. Ja niin on noin heinät jo. Hyviä, nyt lähdetään iltallille ja nyt lähdetään tosiaan pois. Niin tosiaan pidetään kiinni. Tosiaan nähdään. Meillä tosiaan siivon nää tänne pois. Joo. Tosiaan nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Toivottavasti tykkäsitte. Ja ai niin, muistakaa tilata, seurata ja jakaa tätä mun kanavaa. Ja sitten siis seurata ja tykätä ja jakaa ja kommentoida. Jos haluaisitte tämän tyylisiä tallijuttuja, niinku tällaisia maileita tai tällaisia lisää, niin kerro aina kommenteissa. Mut moikka! Seuraavassa videossa.